Skills-messuilla ollaan. Kari Vainionpää, sä oot tässä katsomassa päältä ja varmaan tuomitsemassakin sitten Reino-somistuskilppailua. Meillä on nämä displayt nyt tässä sitten niin kuin ikään kuin nurinpäin, selkä meihin päin, mutta selitä nyt, mikä on tämmöisen ikkunasomistuksen pointti sitten, kun meillä nyt on niin kuin kuitenkin aika proosallinen tuote kuin tohde. No pointti on varmaan sekin, mikä tuossa noista ikkunoista näkyykin, että vaikka on tämmöinen proosallinen tohvelituote, niin nämä meidän reippaat nuoret saa niistä ikkunoista aikaiseksi kyllä erilaisia. 8 tasan tarkkaa erilaista ikkunaa on syntynyt. Suomalainen somistaminen, se on aika vähälle sillä huomiolle jäänyt sillä tavoin, että tässä maassa niin kuin ehkä jotain stokka jouluikkunoita lukuun ottamatta on ikään kuin sellaisia niin kuin merkkipaalusomistuksia. Puhutaan jossain suuressa maailmassa sitten isojen tavaratalojen ikkunoiden somistaminen on niin kuin, se on juttu sinänsä. Onko tähän tulossa muutosta vai onko niin kuin nettikauppa vienyt viimeisenkin somistajan leivän? No. Muutosta on tullut sillä tavalla, että näissä merkonomiopseissa ollaan niin kuin kiinnitetty huomiota siihen, että se somistaminen on vähän niin kuin jäänyt unholaan ja nyt se opseissa painotetaan siihen visuaaliseen näyttävyyteen paljon enemmän. Mutta sä puhuit niistä nettikaupoista ja mä oon kanssa vähän niin kuin miettinyt sitä, että mihin se oikeasti menee se somistaminen, kun ne kaupat siirtyy sinne nettiin. Et onko se www-sivujen tekemistä vai tehdäänkö jotakin tämmöisiä 3D-virtuaalimaailmasomistuksia, joiden avulla sitten kaupataan. Ja tänään kilpailutehtävä oli siis somistaa ikkuna Reino ja Aino tuotteella. Kuinka kauan tällaista ikkunaa sitten sai somistaa? Me aloitimme kello 9 aamulla ja ruokatauko oli 45 minuuttia ja meidän pikataito, joka näkyy tuolla lavalla, niin oli 20 minuuttia, mutta kaikki muu aika oli sitten tälle varattu. Ja hyvin aikataulussa tytöt kyllä pysyvät. Ja mikä on nyt sitten sun näkemys? Kuinka hyvin nämä onnistuivat? Mun mielestä tosi hyvin, että ensinnäkin tietysti kaikki oli innoissaan tuotteesta. Tämä Reino on tosi hyvä tuote. Just täällä kun on nuoria talo, 40 000 nuorta odotetaan tänne. Niin tämähän on niinku just nappituote. Ja tytöt tykkäs kans tehdä sitä, kun he tuntevat sen omakseen. Ja sen takia se näkyy tuolla ikkunoissa, että on tosi kivoja. Rakkaudun kannalta. Kyllä. Ja